Suomessa on vähän syy. Cabin crew, please be seated for landing. Joutuuko vähän jarruun? Joutuu vähän. Onks tullut liian kovaa? Joo, vähän. Muistatko millä se jarru? Maassa pyörillä ja sitten Embraerissa jos noita jotka ei Boeingissa meidän siinä kaasun päällä on se kahva. Eiks tässä ole? Ei. Pelkäs Boeingissa. Tässä on. Jarruttaaks tää sille, että tää pistää tää ohjata käden ikkunasta? Flapsi ja mikä sitten ilmajarrut. Onko sillä siivissä jo jarrut päällä? Näetkö sitten kaikki? Se koko ajan pumppaa sitä vähän. Onko tää lisää? Se pitää olla just. Sitten siinä on se, että jos on se liikaa kato, se kuulestaa koko ajan, kun se laittaa enemmän kaasua. Niin tolleeks se pelaa? Embraerissa on esijuttu, että se laittaa enemmän kaasua, se perämies auttaa se kaasukkaa. Okei. Ja sit se keskittyy jarruun, kapteeni ja ohjaukseen. Kumpi keskittyy jarruta, perämies vai? Kapteeni. Okei. Mistä on niinku yksikköön. Ja sit jos tulee kauhean tilanne, että se perämies joutuu mennä siihen taakse ja käyttää vaan sitä kaasua. 160. Pomppu laskeutuminen. Voitte käyttää seatbeltsiä. Tosi nätisti laskeutuu. Joo, mutta pomppu laskeutuu. Joo, mutta pomppu laskeutuu. Istumme vielä paikallasi turvavyö kiinnitettynä, kunnes kapteenimme sammuttaa turvavyömme ja valon. Ole varovainen avatessasi matkatavarahylle, ettei tavaroita pääse putoamaan. Voitte tuntua lentotilan pois päältä. Finnairin ja OneWorld Alliancen puolesta toivon, että viihdyit kanssamme tänään. Kiitos ja tervetuloa lennoillemme pian uudelleen.
Paikallinen aika on nyt noin 25 minuuttia yli ilta 9. Välkommen till Helsingfors. Jag ber dig att sitta kvar på din plats med säkerhetsbältet fastspänt tills kaptenen släcker ljusskylten. Öppna bagagehyllan försiktigt så att ingenting faller ut. Då får du stänga flygläget i biltelefonen. Finnar varmt hoppas att du har trivts med oss idag. Tack och välkomna åter. A warm welcome to Helsinki. Please remain seated and keep your safety belt fastened until our captain switches the signs off. When opening an overhead locker, please be careful so that the items don't fall out. You may now switch off the flight mode on your handheld device. On behalf of Finnair and the Bundled Alliance, it has been a pleasure having you on board today. Thank you, and we hope to see you again soon. The local time is approximately 25 minutes past 9 o'clock p.m. Mulla on niin aikaisin täytyy, mennäänkö me syömään vielä jotain ennen kuin äiti on Ollaan me etuajoissa. Vihdoin etuajoissa kerrankin. Paljonko? Mennä puolelle. Puoli tuntia.